Kangasalon nuorisovaltuusto on kangasalolaisten lasten ja nuorten edunvalvoja. Meidän tehtävänä on nuorten vaikuttamismahdollisuuksien parantaminen niin kaupungin päätöksenteossa, koulussa kuin vapaa-ajalla. Meidän toimintaan voi osallistua 13-20-vuotias Kangasalla asuva tai opiskeleva nuori. Nuorisovaltuuston edustajat osallistuvat asiantuntijana nuoria koskevaan päätöksentekoon kaupungissa. Me edistetään yhteistyötä nuorten ja päättäjien välillä. Tarkoituksena on myös saada nuoriso kiinnostumaan yhteiskunnallisista asioista. Nuorisovaltuusto voi tehdä aloitteita ja lausuntoja kaupungin toimielimille. Myös meille voi kuka tahansa jättää aloiteidean, joista keskustellaan meidän kokouksissa. Me tehdään yhteistyötä myös oppilas- ja opiskelijakuntien kanssa ja toteutetaan aika ajoin nuorille erilaisia kyselyjä. Meidän kokoukset on avoimia, eli niihin on kaikilla mahdollisuus tulla seuraamaan meidän toimintaa. Jos siis kiinnostuit, olet tervetullut seuraamaan meidän kokouksia ja meihin saa aina ottaa yhteyttä. Meillä on myös täydennyshaku käynnissä pitkälle kevääseen saakka. Ai niin, ja kai sä seuraat meitä jo somessa.